Eli mä oon Joonas Kunnari, omistan Timantti Poras Teho Oy:n. Timantti Poras Teho Oy työllistää tällä hetkellä 20 miestä. Me tehdään timanttiporaukset, sahaukset, piikkaukset, hionnat ympäri Uuttamaata ja Etelä-Suomea. Rabaks on auttanut meitä, ehkä suurin on toi kaluston hallinta. Tiedetään koko ajan, missä meidän kalusto menee, missä meidän autot menee, missä miehet menee. Avax on ratkaissut haasteita oikeastaan sillä tavalla, että ennen meillä meni tuhottomasti aikaa koneiden etsimiseen. Jos joku tarvii jotain konetta, niin me joudutaan soittaa 20 miehelle ja kysellä, että onko sulla tämä tietty kone. Nyt me voidaan avata se appi ja katsoa, että missä se kone menee. Eli se vie tosi paljon vähemmän aikaa kuin aikaisemmin. No, päivittäinen työskentely on muuttunut sillä tavalla, että meillä on kulut huomattavasti pienemmät hävikin takia, mitä aikaisemmin. Duuni on paljon nopeampaa. Avax tallentaa myös ajopäiväkirjat, eli jos tulee ongelmia tai jos verottaja haluaa tietää, missä meidän työautot on mennyt, niin me nähdään viimeisen, muistaakseni 5 vuoden ajalta, kaikki ajot. Eli sinne pystyy lisäämään sen lisäksi autojen katsastustiedot, eli meille tulee sähköpostiin muistutus, että hei, tämä auto pitää katsastaa tai tämä auto pitää huoltaa, niin se on myös toiminut. Käytiin me pari samankaltaisen palvelun toimittaja läpi, hinta ratkas ja se helppous ratkas. Eli Avaxilta saatiin esittely ohjelman käytöstä ja se näytti tosi simppeliltä ja yksinkertaiselta, joten valittiin se. No, parasta yhteistyössä ja mikä on ylittänyt odotukset, niin on ehkä se helppokäyttöisyys. Eli ei olisi arvattu, että on näin helppoa järjestelmää yksinkertaista meille, mistä näkee kaiken. Avax. Simply connected.